heitin semmoisen, niin että joo, minun pitäisi saada semmoinen Masterchef-hattu. Ja sitten lähdin käymään tuolla leirialueella näytämässä asioita ja sillä aikaa livattiin sitten askarrelle pieemäntähatu. Mitä nyt niin ylipäätänsä pieemäntä kautta sinun apurit tekee täällä leirillä? Elikkä meillä on jakelukeittiö ja jaetaan se lämmin ruoka mitä on. Niin aamupalat ja iltapalat ne valmistetaan täällä. Ja sitten kaikki välipalat mitä on minitiimille ja sitten retkiä varten nuo eväät. Ne tulee kans keittiön kautta. Okei. Minkälaisella porukalla te teette täällä töitä? Meillä on nyt tällä hetkellä meillä on niin kuin 4 koko ajan tuossa keittiöllä, mutta sitten tuolta leirialueelta niin saadaan aina vahvistusta tuohon jakeluun. Minkälaista koulutusta vaaditaan tähän teidän tehtävään? Meillä ei varsinaisesti silleen vaadita sitä koulutusta. Meillä on keittiö, ihan keittiöalat ihmisiä. Mä itse olen lähihoitaja ja hyvin olen tuolla keittiön puolella pystynyt toimimaan. Ei silleen ole mitään vaatimusta. Okay. Hygienia passi pitää olla sillä vastuu joka vastaa keittiön puolesta, mutta muuten ei ole mitään. No monesko leiri tässä sinulle itsellesi? Tämä on mun 3. leiri. Olen ollut siellä Tervossa kahtomassa ja itse asiassa mun piti Tervossa kiertää kaikki alueet, että katselen vähän, mutta mä menin keittiölle ja jäin sinne. Ja sitten viime vuonna Mikkelissä ja nyt täällä. Okay. Mikä on semmoinen paras leiri tai paras muisto tai mitä aina odottaa leireiltä, että vitsi kun kiva taas päästä? Mulla itselleni se paras muisto jää näistä lasten tarinoista ja siitä, miten iloisia he on täällä leirillä. Ja just ne, mitä niinku kertovat mitä on ollut kursseilla ja mitä siellä on sattunut ja tapahtunut. Ja se on oikeastaan just se lasten ilo, mitä niinku oottaakin, että näkee taas, että miten mukavasti se viikko menee. Selvä, kiitoksia.